Tai no joo, pistää heidät. Empgranadi. Tarvitteeta. Noin. Ei, specialist. Ei. Noin. Noin, paina päkkiä. Sitten. Me pelataan MITDtä. Middia. Häh? Me pelataan Middia. Ei sun tarvitse mitään aseita laittaa. Tarvitsee. Arvo nyt. Kiittäkää kaikki Mikaelia. Nyt ei hospittaa. No niin, paina päkkiä. Paina päkkiä, niin nähdään mikä kenttä. Tai siis muut nähdään. Hot! Tehdään jossain vaiheessa munkin kanavalla videoita. Joo. Mikke! Täällä on sota alkamassa ja sä luot takkaria. Joo. Pidus miksua. Nyt mä tiedän. Semmonen ainoastaan. Mä saan sen pommi. Ei sitten! Ei pakolla! Ei perkule. Ei. Mä tapoin jukkernautin. Mä tapoin jukkernautin. Mä tapoin jukkernautin. Jukkarin. Mä se tapoin jukkernautin. Mä se tapoin jukkernautin. Mä se tapoin Mulla menee jukkernautin. päin peetä. Mä näen jukkarin ruumiin. No, mä inhoan. Mä tapoin jukkerin. Mä tapoin jukkerin. Mä tapoin jukkerin. Mä tapoin jukkerin. Varakaa takaa! Mä ammuin sen. Ja sain samalla kuippirahoja. No, yksi tapaa. Meidän joukkuessa on 3. Niin on vastustajalla. Oi että tulipas taas hyvä roundi. Oh fuck! What the fucking bitch! Sä oot vähän paska. Sä oot kakkaa. Nyt mä en halua mennä pelaamaan mun upeaa striikkiäni. Tonne noin. Tollasta vähän se. Assistin sai pian. Varmaan Riie on ekan. Häh? Varmaan Riie on ekan. Riijei. Niin totta. Mä tapoin kaikki vastustajan pelaajat, en kaikki. No niin, nyt tapoin kaikki. Mäkin tapoin jossain välissä. Vähän viedään tätä. Joo. Tappojen osalta siis. Missä ne äijät on? Jukkari pitää tuolta. Siinä. Kiitos kun tapoit kaveri, mä tiedän missä oot. Jos mä tasan assistin. Mä kierrän niitten takaa. Älä tapa niitä. Hai. Aha, sieltä tulee. Just siitä. Thank you for the assist. No niin. Mä oon vika. Alku menin päin peetä. Noin. Tästä alkaa saada vaan 100 XP:tä. Delta Saneli. Tää tuli yksi meille lisää. Mehän pikkusen viedään. Sano jos sieltä jostain tulee. Täältä sun takas tulee, mutta mä hoidin sen puukottamalla.
Älä heittele niitä flasheja. Täällä on joku svedu meidän puolella. Tuomas takas! Ei tule enää. Totti. On suomalainen. Sieltä ei tule ketään. Tuolta. Ei ketään. Sitten heitetään vähän Sentmeksiä tonne. Semteksi. Semteksiä sitten. Ei perkele. Alkaa tippua sijoituksia. Saat yhdenkin tapon, niin saat mua eri. Sittenhän se ei oo ongelma, koska nyt niitä tulee. Mä oon niitä takana. Siitä tulee. On aika kestävä kaveri. Ei, en oo sua edellä. Yksi tappo, niin mä oon sua edellä. Hihi, vastustajat tuli Juger. Joo, mä oon melkein 2 tyhjää. 2 lippaallista tyhjiä. Ja mä oon saanut Juggeria hengiltä. Killstealaus yritti mennä puukottaa sitä. Ampukaa sitä Juggeria. Osaan lämää siitä. Kumpi meistä on edellä? Sä oot. Planet Bomb. Sitten aletaan miettiä, että oliko siinä taas järkeä. Ampu, jes mä tapoin Juggari. Ja pääsin ite Juggeriksi. Se kuoli. Äitis. Vittu. Niin, just tätä mä tarkoitan. Se mä tapoin sitä Juggari. Mä oon Juggeri. Oikeesti! Oikeesti! Tuolla pistoolla ei pysty ampuun normaalisti. Vitun passa. Tuo on halppis pistooli. Se on se mun softauspistooli. Hirvei halppis. Flashbangia sinne ja sitten tappoo. Tule tänne sieltä, Jukkeri. Onks sä vähän nössö? Onks äijä vähän nössö? Mä kierrän takaa. Mä oon kuollut. Saman verran mitä sä. Mä oon sua edellä. Mä oon kuollut kyllä. Modern War. Jos se pyytää meitä, niin mä sanon, että haista paska. Siellä on sitten. Siinä on oikealla. Okei. Vettä, mä tuun suojelemaan sua. Joo. Mä menen mantan. Yksi tappo. No, mä pistin niille vähän flashbangia.
Varo ite niitä flashbangia. Ne on vaarallisia jukkereita. Joo, mä oon paska jukkerilla. Tai siis Desert Eaglellä on paska. Vähän Mun parempi. jukkerista riipit on vähän peestä. Totti on sitten taas jukkeri. Mä ammuisin sitten lippaallisen tätä päähän, että pitäis vähän mennä tällä. Noin, nyt vedetään sitten. Älä ammu sitä ennen kuin ollaan lähietäisyydellä. Mä menen sen edestä. Toi on metsä. Planted bomb. No niin, nyt mennään. Joo. Häliö! Mä otan defuusin. Mä synnyin aivan tän viereen. Oikeesti? Joo, mä synnyin sen viereen. Aivan kirjaimellisesti mä synnyin sen viereen. Noin, nyt me haetaan se. Fuck, just joku sai sen ennemmin. Vitun 400. Vitun 407. Siis tän on kameran pakko nähdä. Tää on vitu 704. Ei vaan 407. Last Alive. Vitu 407 on Last Alive. Ei jumaa. Lykkuus. Ei! Vidun Mitä nää menee kusemaan? defeated.